Totisesti me kiitämme, Herra, siitä, että sä oot voimallinen tarttumaan ihmisen elämää. Ja monta kertaa kuule on niin, että meidän täytyy joutua semmoiseen ahdinkoon ja umpikujaan elämässä, että sit pitää niin kuin oikein todella Herran niin kuin oikein sitä sydänjuuria myöten meitä koskettaa ja antaa ahdistusta, antaa semmoinen niin kuin tavallaan umpikuja. Ennen kuin me niin kuin ymmärretään ja tajutaan, että Jumala tahtoo kokonaan omistaa, Herra tahtoo kokonaan omistaa. Ja kiitos Jumalalle. Ollaan monet tässä ja siellä kotona saatu kokea, että mitä on, kun pääsee siitä ahdistuksesta ja siitä semmoisesta valtavasta painotaakan alta. Ja ihmisille pannaan niin paljon, maailma antaa niin paljon odotuksia meille tänä päivänä. Meidän pitää niin kuin enemmän ja enemmän saada aikaiseksi ja enemmän suorittaa ja pystyä paljon enempään kuin me itse asiassa voidaan edes pystyä. Mutta maailma ja kaikki tämmöinen bisnesmaailma on kova maailma tänä päivänä. Ja sä et pärjää, ellei sä koko ajan tuota tulosta lisää entisen sijaan ja entisen päälle. Mutta kiitos olkoon Jumala, me voidaan jättää Jumalalle kaikki nämä tämmöiset asiat. Herra on kuulkaa ihan paras toimitusjohtaja. Hän on ihan paras, kuule aikoinaan sanon, että aluejohtaja. Hän on kaikista paras tiedemies. Ja kun me luovutetaan oma työmme ja elämämme hänelle kokonaan. Hän tää neuvokuuden ja viisauden myöskin työn hoitamiseen. Mä en tänään ole päässyt sinun kanssa ohi tästä Efesolaisten kirjeestä ja oikeastaan Herra kehotti sun kanssasi tätä käsittelemään tänään. Täällä on kuule ihan oikein hyvää sanaa meille, oikein ojennuksen sanaa meille kaikille. Sillä mehän rakastamme Jumalan sanaa sellaisena, kun se on kirjoitettu ja ojentaudutaan Jumalan sanan mukaan, eikö vaan? Eikä sitä niin kuin sillä tavalla haalita niitä paikkoja sieltä, mitkä meitä miellyttää. 5. luku Efesolaisten kirjeessä Paavali siellä opettaa tätä Efeson seurakuntaa. Olkaa siis Jumalan seuraajia niin kuin rakkaat lapset. Jumalan seuraajia. Ja vaeltakaa rakkaudessa niin kuin Kristuskin rakasti teitä ja antoi itsensä meidän edestämme lahjaksi ja uhriksi Jumalalle otolliseksi tuoksoksi. Miten Jeesus uhrasi ja antoi itsensä Isän edessä uhriksi ja Isälle otolliseksi suoloiseksi tuoksuksi. Ja kuuntele. Siis tämä on seurakunnalle tuleva sana, sillä minä uskon sydämessäni niin, että se, joka ei ole uskossa eikä lue sanaa, niin hän ei tiedä, mitä Jumala odottaa. Ainakaan minä en tiennyt, mitä Herra haluaa mun tekevän, ellei minä tutkinut sanaa. Vasta sen jälkeen, kun me uskovat tutkitaan sanaa, tai sinä, joka olet siinä jossakin laitamilla ja tykkäät kyllä Jumalan sanasta, mutta et ole koskaan ratkaisua edes tehnytkään. Juha sanoi tuossa, silloin hän jätti, mutta sitten maailman virrat vei mennessään. Täällä sanotaan näin, mutta haureutta ja minkäänlaista saastaisuutta tai ahneutta älköön edes mainittako teidän keskuudessanne. Ei siitä edes puhuta. Ei sitä ole uskova elämässä. Niin kuin pyhien sopii, älköön myös rivoutta tai tyhmää lorua tai ilvehtemistä, jotka ovat sopimattomia, vaan paremminkin kiitosta. Eilisessä kokouksessa, jossa oltiin tuolla ja siellä talo oli niin tupaten täynnä, että siis seinän vieruksia ihmiset seisoi ja ovenpieleen seisoivat ja loput oli ulkona sitten. Ja sitten kun ei näe, se oli semmoinen iso koti, missä se kokous oli ja sinne oli tuonne levittäytynyt ja tuonne, niin minä sitten sanoin, että mä oon tässä omassa vajavaisuudessani niin, että mä aina haluan nähdä kaikki, jotka on kokouksessa. Mä haluan saada niin kuin katseyhteyden. Ja sitten kun siellä oli siellä keittiössä ja eteisessä ja toisessa keittiössä ihmisiä, joita ei nähnyt, niin mä sitten sanoin leikillä, että sitä heti, miten sä siellä ilvehdit, kun mä en näe sun naamaasi, että mä toivon, että mä näkisin sinut, ettei mitään turhanpäiväisiä siellä sitten touhuta. Aamen. Tai tyhmää lorua tai ilvehtimistä, jotka ovat sopimattomia, vaan paremmin kiitosta. Eikö me sanota niin, että meillä on aina niin kuin halu kiittää? Eikö vaan? Varsinkin ja ennen kaikkea silloin, kun Jumala on tehnyt meille hyvin, Herra on kuullut meidän rukoukset ja vastannut valtavalla tavalla meidän rukouksiin, niin kyllä se kiitos on herkässä. Eikö vaan? Vai mitä sanot? Onko kiitos herkässä silloin, kun on Herra tehnyt niitä tekoja ja antanut meille ihan pienenkin tai suureenkin rukoukseen vastauksen? Ilo tulee sydämeen, me aletaan kiittämään.
Sillä sen te tiedätte ja tunnette, ettei yhdessäkään, yhdelläkään haureellisella eikä saastaisella ole, eikä ahneella, sillä se on epäjumalan palvelija, ole perintöosaa Kristuksen Jumalan valtakunnassa. Kuuntele vielä. Ei yhdelläkään haureellisella eikä saastaisella eikä ahneella ole perintöosaa Kristuksen ja Jumalan valtakunnassa. Haureellinen, ahne, saastainen. Eikö tunnu siltä, että aamen, näinhän se onkin. Ei sinne pääse mitään saastaista, ei mitään epäpyhää. Jumalan läsnäolo on sinä päivänä. Ahneuskin sanotaan epäjumalan palvelukseksi. Löytyyköhän yhtään ahnetta tänään tältä paikalta tai sieltä kotoa? Yhtään ahnetta. Ahneus voi olla niin monella alueella. Ei se välttämättä ole rahan ahneutta tai mammona ahneutta. Se voi olla ihan mitä muuta tahansa. Kaikki ahneus sanan mukaan on epäjumalan palvelusta. Älköön kukaan pettäkö teitä tyhjillä puheilla, sillä semmoisten tähden kohtaa Jumalan viha tottelemattomuuden lapsia. Tyhjillä puheilla. Että tyhjät puheetkin pitäisi olla meistä pois. Miten se olikaan, että tässä on Jumala luonut tarkasti tämän koko ruumiin meille, eikö vaan? Tarkasti luomistyönä tehnyt tämän meidän majan, missä hänen henkensä asuu. Hän on tehnyt myöskin meille pään ja kasvot ja silmät ja korvat ja nenän ja suun. Ajattelin, miten Jumala teki taideollisesti ihmisen. Ja sitten suun, jonka tarkoitus on varmasti ennen kaikkea kiittää ja ylistää, eikö vaan? Sieltä ei saisi tulla mitään sellaista, mikä meidän temppeliä saastuttaa. Mutta voi mahdoton, miten se on helppo se suusta tuleva lause, joka voi olla minulle ja sinulle kompastukseksi jopa. Voi miten helposti uskovakin sanoo. Ihan tässä joku päivä, kun olin rukouspalvelussa, niin joku sanoi, kuule Pirkko, että rukoiletteko minä kyllä kiroilen. Niin. Miltähän se kuulostaa, kun uskova, jonka pitää olla pyhällä hengellä täytetty, kiroilee vihassa ja vihan voimassa. Viha ei voisi olla edes meistä, viha ei saa sijaa meistä, ei saisi saada sijaa meistä. Mutta miten helposti tulee semmoinen kiivaus ja semmoinen, että sana tulee sieltä suusta eikä kerkeä oikein ajattelemaankaan. Mutta kirominen kyllä, rakas ystävä, auta Herra, että minä en koskaan suullani kiroa ja kiitä yhtä aikaa. Että rukoilla, että meillä tulisi sitä kiitosta eikä ollenkaan kirousta. Amen. Kuinka moni on valmis tällä alueella tekemään totta. Älkää siis olko niihin osallisia heidän kanssaan. Ennen te olitte pimeys, mutta nyt te olette valo Herrassa, vaeltakaa valon lapsina. Sillä kaikkinainen hyvyys ja vanhurskaus ja totuus on valon hedelmä. Ja tutkikaa, mikä on otollista Herralle. Kuinka monesti me pysähdytään tutkimaan, mikä on Herralle otollista, mikä on Herran mieleistä. Me kyllä saatetaan rukoilla, että Herra, vaikuta minussa tahtomista ja tekemistä, että sinun hyvä pyhä tahtosi tapahtuisi. Mutta sittenkään me ei välttämättä pysähdytä kysymään, mikä Herra on otollista sinulle. Onko tämä, joka on hyvää ja otollista ja täydellistä Herra edessä? Voi miten vajavaisia me ollaan. Voi miten monesti niin kerta kaikkiaan ajatuksellamme harhaan joutuvia. Kyllä se on kuule rakastaa uskovan vaellus, se on kilvottelemista. Se on kaikkineen kilvottelemista pysyäksemme, ollaksemme hänessä. Amen. Ja siihen kilvottelun kuuluu niin erilaisia asioita. Toiselle se kilvottelu voi olla huomattavasti helpompaa ja toiselle se voi olla, että se on niin kertakaikkisia vaikeaa, että liha koko ajan yrittää sotia sitä henkiä vastaan niin voimallisesti, että siinä oikein taistelukentällä ollaan. Liha sotii henkeä vastaan ja henki liha vastaan, niin ei koskaan voi olla yhtä sanan mukaan. Tutkikaa, mikä on otollista Herralle. Älkääkä teillä olko mitään osallisuutta pimeyden hedelmättömiin tekoihin, vaan päinvastoin nuhdelkaakin niistä. Silloin tällöin tulee ihmisiä, jotka sanoo, että ovat olleet tuossa ja tässä ihan selkeästi pimeyden
voimien kanssa tekemisissä. Saattaa olla edelleen, että uskova kulkee välillä ennustajalta pyytämässä apua, soittaa jollekin ennustajalle, kun tiukka tilanne, ihan hiljattain joku sanoi, että mulla oli kuule niin tiukka tilanne, että minä soitin ennustajalle. Herra varjelko ja armahtako, ettei tule koskaan rakas meidän elämään niin tiukkaa tilannetta, että meidän tulee kysyä neuvoa pimeydeltä. Kyllähän sieltä tulee ikävä kyllä ihan oikeatakin sanaa. Sieltä saattaa tulla täsmäasioita, mutta voi Herra armahtakoon meitä, että me valon lapsina emme pimeyttä enää niin kuin viljelisi omassa elämässä. Amen. Voi miten tänä päivänä tiedotko, niin paljon on semmoista sokeutta. Semmoista sokeutta, että me ei eroteta oikeata väärästä eikä vasenta oikeasta. Eikä minkään muunkaanlaisen semmoisen, ei uskovat enää katso horoskoopista viikko-ohjelmaa. Vai katsooko? Minusta ei. Kyllä Herran sana meille antaa osviittaa senkin viikon päiviin ja ajatuksiin ja tekoihin. Mitä muuta, niin paljon muuta sellaista pimeyttä, jota uskova huomaamattaan voi harjoittaa elämässä, eikä edes ymmärrä, mitä tekee. En minä edes tajunnut, että siinä nyt jotain oli se. Puhumattakaan, että uskova menee medioistunnoihin kysymään neuvoa ja vainaja hengiltä. Se on kauhistus Jumalan edessä. Rakas, mä sanon tällä hetkellä sinne kotiin ja tähän saliin, että jos sinä olet tullut uskoon ja sulla on jotain tällaista pimeyttä okkultistista taustaa olemassa vielä elämääsi ja sä oot ollut ihan pimeyden asioissa kiinni kunnolla, niin tiedä rakas, tänä päivänä sinun tulee irtisanoutua. Ja Kristuksen Jeesuksen nimessä sinä totisesti vapaudut. Sillä Jeesuksen nimi on edelleen voimallisin nimi maailmassa. Ei ole muita nimiä hänen nimensä kaltaisia. Tämä nimi vapauttaa. Hallelujaa. Et sä voi ajatella, että sulle tulee täydellinen siunaus elämään, jos sulla on joku semmoinen entisen elämän taakka tai semmoinen sidos, joka kulkee sun mukanesi edelleen. Jos sun elämässäsi on ihminen, jolle sä voit mennä kertomaan näitä asioita, jos sulla on uskova lähellä, niin mene jo tänä päivänä, mene jo heti ja sano, että tiedätkö tämä asia mun elämässä. Monet uskovat esimerkiksi ovat pelanneet joskus spiritismia, joka on myös yksi semmoinen synkeä pimeyden voima, joka ikään kuin antaa neuvoja kysyjälle. Näistä rakas pitää irtisanoutua. Aivan omalla suulla. Ja tunnustaa synnyksi, Herra, mä oon harhautunut, mä oon ottanut yhteyttä ja mä en halua, Herra. Mä kadun, mä tunnustan synnyksi, Herra, vapautaa, mä tahdon vapaaksi. Tutki, rakas, sydämessäsi, onko sun elämässäsi näitä alueita? Onko näitä alueita? Onko joskus ollut? Tai tiedätkö, että sun ystäväsi esimerkiksi harrastaa tuota ja tätä, jonka sä tiedät, että se ei kuulu uskovalle. Ole rohkea ja käy ojentamassa. Silloin kun me öönnetään rakkaudessa toista, niin kyllä siinä tulee muutos. Eikö vähän? Ja mitä sinä ja minä voidaan? Aika vähän, mutta Jumala voi kaiken. Herra voi kaiken. Sinun pitää oikein tajuta ja ymmärtää se, että Kristuksen nimen voima on valtava ja veren voima on valtava. Ja se vapauttaa. Niin kuin tiedetään sisäisestä maailmasta, mutta myöskin niistä lihan asioista, mitkä meitä sitoo. Herra vapauttaa. Eikö teillä ollut mitään osallistua pimeyden hedelmättömiin tekoihin, vaan päinvastoin nuhdelkaakin niistä. Tämä on Paavalin opetus. Hän näki, mitä Efesossa tapahtui. Hän ojensi seurakuntaa. Meidän täytyy rakkaudessa pystyä nuhtelemaan, jos me tiedetään, mikä on oikeaa ja mikä on väärää itse. Amen. Sillä häpeällistä on sanoakin, mitä he salassa tekevät. Mutta tämä kaikki tulee ilmi, kun valo sen paljastaa, sillä kaikki, mikä tulee ilmi, on valoa. Sen tähden sanotaan, herää sinä, joka nukut. Nouse ja nouse kuolleista, niin Kristus sinua valaisee. Nukutko sinä, rakas?
Minä en tarkoita, että sinä siellä ihan fyysisellä väsymyksen tilassa nyt olet ja katselet sieltä telkkaria omasta sängystäsi. Mä en tarkoita tämmöistä nukkumista. Mä tarkoitan nukkumista, että sä oot niinku, tavallaan niinku, venny laakereillasi lepäämään uskovana. Sä makailet siellä karjatarhojen vaiheella ja oikein mikään ei tunnu enää miltään. Enää ei ole elävä sana sinulle. Ei se enää kosketa sydäntä. Ei se enää tunnu muuttavan minua. Herääjä sinä, joka on nukuttu. Voisinpa sanoa herätys kaikille niille, jotka ovat vaipuneet tämmöiseen hengelliseen horrokseen. Sellaiseen painotilaan, josta näyttää, ettei ole pois pääsyä. Nouse kuolleista. Aamen. Sä oot sanonut, että sä et ole koskaan vielä edes kuollut, mutta olit sinä kerran kuollut. Jos sä oot nyt jo herätetty, niin kiitos Jumalalle. Jos sun henkesi elää tänä päivänä Kristuksen voimassa ja Kristuksen hengessä, niin sinä elät. Aamen, etkä ole kuollut. Kristus sinua valaisee. Katsokaa siis tarkoin, kuinka vaellatte, ei niin kuin tyhmät, vaan niin kuin viisaat. Halajataan olla esimerkin mukaan 5 viisaan joukossa. No, kuinka monta siihen 5 viisaaseen mahtuu? Ollaan kuitenkin 5 viisaan joukossa. Ettei jolla, niin kuin täällä tänään kysytti ja kuultiin siskon suusta, että voi käydä niin, että ovet sulkeutuu. Me tullaan ja Herra, Herra, avaa meille. Ei, ovet ovat menneet kiinni, ovet ovat sulkeutuneet. Ja niitä ovia ei voi ihminen avata. Kun Jeesus eräänä päivänä tulee, hän hakee omansa ja sulkee ovet. Niin sillä takana huudetaan, oven takana vielä kolkutellaan, avaa meille. Ja Herra sanoo, minkä pois, te laittomuuden tekijät, minä en tunne teitä. Me ei kukaan haluta tässä salissa eikä siellä kotonakaan kuulla ikinä tämmöistä lausetta missään vaiheessa. Vaan me tahdotaan kuulla, tulee minun isäni siunattu. Tule, mene sinne Herran lepoon. Sinä jo isäni valittu. Amen. Hallelujaa. Kuuntelee. Katsako siis tarkoin, kuinka vaellatte, ei niin kuin tyhmät, vaan niin kuin viisaat. Ja ottakaa vaari oikeasta hetkestä, sillä aika on paha. Jos Paavali kirjoittaa tässä Efeson seurakunnalle, että aika on paha, niin me voidaan sanoa tänä päivänä varmasti tässä 2009, että aika on paha. Eikö vaan? Millä tavalla? Monellakin tavalla. Jos me suomalaisina, kristittyinä, seurakuntana, yhteisessä rintamassa käytäisiin taistelemaan yhtä ainutta vihollista vastaan, meillä olisi huomattavasti enemmän voittoja. Mutta kun meillä on kaikenlainen taistelu ja tavoittelu, Lihaa vastaan me taistellaan, ikävä kyllä, seurakunnissa. Jos me alettaisiin pikkuhiljaa käymään siihen yhteen ja samaan rintamaan, ripirinnan taistelemaan Jeesuksen, Kristuksen nimen ja veren voimassa sitä yhtä ainutta vihollista vastaan, joka uskovilla ei pitäisi olla muita vihollisia, vaan se yksi, ja me tiedetään kyllä. Niin meillä tulisi huomattavasti enemmän voittoja Kristukselle. Tämä aika on myöskin paha. Kuinka paljon sinä olet rukoillut sen asian puolesta, että Suomi saisi pysyä itsenäisenä ja suomalaiset omistaa Suomen maan? Että tänä päivänä ei tulisi tuolla filistealainen ja rupesi ostaa Suomen maata pikkuhiljaa palata itselleen. Minun ja sinun tehtävä on rakas rukoilla. Herra, varjele tämä maa. Varjele tämä kansa. Aika pahalta tänä päivänä näyttää. Oletko huomannut? Oletko tässä kohti nukkunut vai valvonut? Meidän tehtävä on rukoilla. Jeesus, armahda ja auta tätä kansaa. Varjele tätä maata. Varjele tätä maata. Jossakin vaiheessa nuoren poikani oli aika pieni poika, kun hän rukoili. Kun mä olin rukoillut, niin tämä 3-vuotias rukoili ja sanoi, että Herra, varjele Raamattua. Ja silloin mä en edes tajunnut, mitä se sillä tarkoitti. Mutta tänä päivänä tajuan, että Raamattua Herra myöskin sanansa varjelisi, että sitä ei raiskata eikä väärennetä. Jumalan puhdasta pyhää sanaa. Sitten kuuntele. Älkää olko, sen tähden olko mielettömät, vaan ymmärtäkää, mikä Herran tahto on. Ja oi, miten uskovalla on vaikea aina ymmärtää, mikä on Jumalan tahto. Me varmaan monet tässäkin salissa aina, että voiko mä saisin ymmärtää Herrani tahdon, voiko mä tietäisin, mitä se Herra tänäänkin tahdot minulta. Onko sun rukouksessa ja se aamulla sä oot, Herra, tapahtukoon tänään sun tahtos. Niin me rukoillaan Isä meidän rukouksessa jo.
Isä, tapahtukoon sun tahtosi. Ja sitten kuitenkin aika kevyesti lähdetään päivään, ja eikä oikein kuullakaan, mikä oli Herran tahto. Herra sanoo täällä, että ymmärtäkää. Se on aivan ymmärryksen asia tietää, mikä on Jumalan tahto, mikä on Herran tahto. Älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstasmeno, vaan. Mitä vaan? Älkää täyttökö viinillä, sillä siitä tulee irstasmeno, sana sanoo näin. Vaan. Sen vastapaineeksi on pantu jotain aivan mahtavaa. Aivan mahtavaa, vaan täyttykää hengellä. Halleluja! Oletko sinä täyttynyt jo hengellä? Älä ainakaan täyty viinillä, vaan täyty Jumalan hengellä. Sitähän me saadaan anoa alati sydämeemme, Herra, että sinä olet, tule Jumala ja kastele meitä, kasta meitä tulella. Kasta tulella taivaasta, täytä meitä tuli kasteella. Meidän täytyy saada ensinnäkin, totta kai, eikö vaan, meidän täytyy saada Raamatun mukana vesikaste. Sitten meidän täytyy saada myös Pyhän Hengen täyteys, eikö vaan. Sillä tavalla me ollaan Herran oma ja hengessä täytettyjä. Ja sen jälkeen me voidaan anoa, että Herra voitele minut myöskin, tulen kasteella. Tuli kasteella taivaasta. Hän, joka on tulee Jumala, tahtoo lapsensa voidella, tuli kasteella. Amen, eikö vaan? Halleluja. Ollaanko mistä tulisoihtoja, jotka kuljetaan tuolla eri kaupunkien kadulla? Jumala kyllä toivoo, että ollaan. Se Jumalan tuli ei polta koskaan poroksi, eikä koskaan hajota maan tasalle. Me tiedetään, että se pensaskin paloi, mutta ei kulunut, ja Mooses sitä kävi ihmettelemään. Mutta niin oli pyhä paikka, kuule, että kengät piti riisua. Joskus tulee meidän elämään tilanteita, että täytyy riisua kengät. Niin on pyhä paikka. Ei voi. Täytyy olla se Jumalan luoma jalan pohjassa ja Jumalan luoma maan päällä. Ei voi olla siinä kuin nahkaa eikä muovia välissä. Hallelujaa. Täyttykää hengellä. Paavali odottaa, että seurakunta täyttyy hengellä. Me odotamme tänään seurakuntana, että seurakunta saa täyttyä hengellä. Eikö vaan? Se on niin. Tai ennenkin meillä pitäisi olla odotus siihen, että Herra, mä voin täyttyä pyhällä hengellä ja tulella. Saan täyttyä ja anon sitä. Puhukaa keskenään psalmeilla ja kiitos virsillä. Sä tulet kuulemaan varmaan meidän kokouksessa, jos jossakussa päin Suomea olet ja ties missä muualla, että meillä tulee olemaan virsiä. Me ollaan menty nyt virsille. Voisiko sanoa, että ollaan menty virsille. Virret on alkanut, kuulkaa, kovasti puhutaan sydäntää. Kiitos virret. Erässä kokouksessa Herra oli puhunut, että pitää laulaa yksi virse. Ja siitä ei päässyt millään eroon, ja niin siellä sitten laulettiin. Ja arvaapa, mikä se virsi oli. Oi, muistatko vielä sen virren, jota lapsena laulettiin? Kun yölikin ikkuna liikkui. Ja niin edelleen, niin edelleen. Minä en tiedä, kuinka moni voi ajatella tuon lapsuuteen kuuluvan tämän virren sanoja. Mutta se on jotenkin tyydyttävä ja rauhoittava virse. Ja kysytään, mikä se virsi mahtoi sitten olla, kun kysytään, oi, muistatko vielä sen virren, jota lapsena laulettiin? Ja tiedätkö, se virsi tänä päivänä syystä tai toisesta, ainakin suuressa kirkossa, valtakirkossa, sitä käytetään tavallaan niin kuin hautajaisvirtenä. Mutta minun mielestä se ei ole mikään hautajaisvirsi, vaan se on elämän virsi. Sun haltuus, rakas isäni, mä aina annan itseni. Mun henkini ja ruumiini ja sieluni. Ja miten se menekää? Sun omas ovat Herrani. Siinä se virren laulaja sanoo, että muistatko vielä sen virren, että mutta muistan, mutta laulaa en voi. Ja ymmärretävää on, että me ei voida laulaa mitään ihanaa kiitosvirttäkään, jos me ollaan jo luovuttu Jeesuksesta. Ei voi sanoa, sun haltuus, rakas isäni, mä aina annan itseni, mun henkeni ja ruumiini, mun sieluni ja kaikki muu. Onko tämä sinun mielestä hautajaisvirsi? Okei, voi sitä käyttää hauteissa, mutta luetaan käyttää sitä myöskin elämässä. Minusta on ennen kaikkea kiitosvirsi Jumala edessä. Mä voin jättäytyä, isä, sun haltuusi. Mä voin antaa sulle kaikki, mitä minussa on. Hallelujaa. Puhukaa keskenään psalmeilla ja kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla. Näin Paavali tässä tätä seurakuntaa opettaa. Amen. Mun sydän ainakin täyttyi kiitosvirsillä silloin, kun Jumala alkoi kutsumaan ja tuli uskoon. Kaikki kiitosvirret, joita mä en ollut aikoihin laulunut enää. Soi kunniaksi luoja nyt virsi kiitoksen. Kiitos sulle Jumalani armostasi kaikesta.
Kiittäkää Herra, sillä hän on hyvä. Ja mitä muuta. Kiitos virsi alkoi pulppaamaan sydämestään. Hallelujaa. Mä uskon, että on tullut myöskin virsien aika. Sellaisen Jumala on puhunut virsillä monen edesmenneen isän, isien sydämille, jotka ovat tehneet sitten sanoiksi nämä Jumalan lauseet ja sanat, mitä on sinne virsien kautta voidaan laulaa. Ne on kuitenkin semmoista muuttumatonta maaperää toivottavasti. Laulaen ja veisaten sydämessäne Herralle, kiittäen aina Jumalaa ja Isää kaikesta, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja olkaa toinen toisillenne alamaiset Kristuksen pelossa. Olla toisille alamainen. Onko se helppoa olla toiselle alamainen? No aviopuolisoiden kesken tuntuisi olevan helppoa, eikö vaan? Mutta kun tämä nyt ei itse asiassa puhu suoraan avioliittoon, tämä sana, tämä lause. Olkaa ja olkaa toinen toisillenne alamaiset Kristuksen pelossa. Halleluja. Mutta kyllä me kuulemme, miten Paavali opettaa myöskin perheväkeä. Vaimot. Kuinka monta vaimoa on kuulolla? Horistapas korvasi nyt, vaimo. Vaimot. Olkaa omille miehillenne alamaiset niin kuin Herralle. Ja sä oot voinut mun kuulla sanovan tämä aikaisemmin, mutta mä niin rakastan tätä lausetta, että olkaa omille miehellenne alamaiset, niin kuin Herralle. Eli nyt tämä tahtoo sanoa sitä, että ei tarvi olla toisen avionpuoliselle alamainen. Eikä muutenkaan tuota pitää liian hyvää huolta toisen aviopuolisosta. Vaan yritetään pitää oikein hyvä huoli siitä omasta avioliitosta. Eikö vaan? Tänä päivänä tässä maailmanajassa haureellisuus ja irstauden henget ovat niin voimallisia, särkemässä ja hajottamassa. Niin tiedätkö, jokainen uskossa oleva aviopuoliso ja avioliitto ja aviopuolisot keskenään voivat tätä asiaa rakentaa ja kunnioittaa ja olla alamaisia toinen toisilleen. Tässä sanotaan, että vaimot tulee olla omille miehille alamaiset niin kuin Herralle. Jos sä oot rakas Herralle alamainen sisko ja vaimo, niin miten helppo se on olla myöskin omalle miehelle. Sitten joku sanoo niin, mutta kuule, ei, mun mies on uskossa. Että helppohan se on uskossa olevat, niin sille ymmärtää tämä Jumalan sana. Mutta jos sinä vaimo olet uskossa, niin sinun tehtäväsi ja minun tehtävä on rukoilla, että mies saa oppia tuntemaan Jeesuksen. Ja meidän tulee olla alamaiset siinä liitossa kuitenkin aviopuolisolle. Sillä mies on vaimon pää. Niin kuin myös Kristus on seurakunnan pää, hän ruumiin vapahtaja. Mies on vaimon pää. Aamen. Kuinkas monta päätä täällä on? Kuuntele vielä. Sillä mies on vaimon pää. Se ei nyt tarkoita, että täällä on päättömiä vaimoja. Ja mies on siinä vieressä sen ison pään kanssa. Ei. Vaan se, että se tarkoittaa sitä semmoista. Mies tulee olla omassa perheessä ennenkin semmoinen joka on niin kuin, joka pitää asiat kohdallaan ja paikoillaan. Ei se tarkoita, että vaimon pitää olla ihan semmoinen tössykkä ja eikä ymmärtää mitään, eikä hän ole yhtään viisautta päässään. Ei. Vaan se tarkoittaa sitä, että me kunnioitetaan olla alamaiset omalle miehelle ja ymmärretään, että Raamatun mukaan mies on perheen pää. Ja täällä vielä sanotaan vaimon pää. Tämä ei mies rakas tarkoita sitä, että sä nyt rupeat ohjelemaan ihan mielenmääräistä omaa vaimoasi. Ei muuta kuin suitset vaan ja sitten vaan ruvetaan ohjelmaan omaa vaimoa. Ei se sitäkään tarkoita. Mutta niin kuin seurakunta on Kristukselle alamainen, niin olkoon vaimotkin miehillensä kaikessa alamaiset. Miehet, rakastakaa vaimojanne niin kuin Kristuskin rakasti seurakunta ja antoi itsensä alttiiksi sen edestä. Miehet, rakastakaa vaimojanne. Voi olisin suonut tuohon Paavalin kirjoittavan omia vaimojanne. Rakastakaa omia vaimojanne. Aamen. Kertakaikkisesti. Nyt ei ole tarkoitus, että sitä ruvetaan tunne-elämässä sitten seilaamaan puolelta toiselle, vaan se oma vaimo on miehen rakkauden kohde avioliitossa, kuin myös vaimon rakkauden kohde on oma mies. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Näin olkoon. Suomalaisessa seurakunnassa. Eikö vaan? Että hän sen pyhittäisi, puhdistaen sen vedellä,
pesten sanan kautta, saadakseen asetetuksi eteensä kirkastettuna seurakunnan, jossa ei ole tahraa eikä ryppyä, eikä mitään muuta sellaista, vaan joka olisi pyhä ja nuhteeton. Samalla tavoin tulee myös miesten rakastaa vaimojansa niin kuin omia ruumiitaan. Joka rakastaa vaimoansa, hän rakastaa itseänsä. Kuuntele mies, kun sinä rakastat vaimoasi, sä täytät yhden Raamatun kohdan. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Tässä sanotaan, että rakasta vaimoa, niin sä voit rakastaa silloin itseäsi. Sillä eihän kukaan koskaan ole vihannut omaa lihansa, vaan hän ravitsee sitä ja vaalii sitä niin kuin Kristuskin seurakuntaa, sillä me olemme hänen ruumiinsa jäseniä. Sen tähden mies luopukoon isästänsä ja äidistänsä ja liittyköön vaimoonsa, ja ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Jumalalle. Tämä salaisuus on suuri, minä tarkoitan Kristusta ja seurakuntaa. Mutta myös teistä kukin kohdaltaan rakastakoot vaimoa niin kuin itseensä, mutta vaimot kunnioittakoon miestänsä. Mä oikein haluan tän nyt painaa sun sydämeen tässä ja siellä kotona. Hallelujaa. Me kiitetään Herra siitä, että Jumalan sana on valtava ihana. Sun sanasi on niin valtava ihana. Me halutaan täyttyä sun sanallasi Herra ja tulla ravituksi sanallasi Herra. Auta meitä Herra tästä eteenpäin ja tuleviin päiviin noudattamaan sun sanasi auktoriteettia niin kuin se kirjoitettuna on. Herra, Jeesuksen Kristuksen nimessä, kiitos Herra, että sinä vaikutat meissä.